No niin, moi. Tällä kertaa meillä on käsittelyn alla Samsung Galaxy Tabin 8,9-tuumainen tabletti Micro. Tässä on tämä aloitusnäyttö. Täällä on sivunäyttöjä vielä lisää sitten, mutta tästä lähdetään liikkeelle. Siinä näkyy ensin kellonaika, säätila ja sitten tässä on widgettinä myös tämmöinen AP-uutistoimiston uutisfiidi. Tänne voi laitella näitä widgettejä ihan niin kuin kännyköihin, Android-kännyköihinkin. Tässä on käyttöjärjestelmänä Honeycomb 3.1 käyttöjärjestelmän versio. Mitäs täältä muuta löytyy? Täällä on muitakin sääpalveluita. Sitten täällä on tämmöisiä yhteisöohjelmia ja uutisjuttuja. Mennäänpä seuraavalle sivulle. Täältä löytyy muistiota, toimisto-ohjelmia, PDF-lukuohjelma. Sitten tämmöinen ohjelma, millä pystyy suoraan lisäämään PDF:ään tekstiä. Niin, tässä on nämä valokuvaukseen ja videointiin liittyvät ohjelmat. Tässä on kamera eteen ja taakse. Ja sieltä löytyy muun muassa Photoshop Express, mikä on käyty hakemassa. Sitten, mitäs täällä on muuta löytyy? Tässä on e-kirjoja, Amazonin e-kirjeitä, Elisan ja näitä muita, jotka on ihan tuttuja. Se, mikä tässä on nyt aika mielenkiintoista, niin on tämä YouTube-tuki. Pitäisi katsoa YouTube. Noin se lähtee. Näin. Täällä on tämmönen YouTuben aloitussivu, tai tämmönen hauskan näköinen karuselli tulee sieltä, mutta tässä tapauksessa me käydään ihan katsomassa tuota eräs tietty sivu yllättäen. Tämmönen. Tää ei enää olekaan karuselli, tää on tämmönen viehdettävä sitten. Tässä on tätä omaa tuotantoa. Me voitaisiin sieltä katsoa vaikka tollanen ajankohtainen pätkä. Tästähän löytyy Honeycombista suoraan Flash. Sitten otetaan Yle Arena. Tässä on esimerkki ohjelmasta tuesta, mikä ei ole tehty tälle tabletille ollenkaan. Eli fontit on ihan liian pienet ja täällä on järkyttävästi tilaa. Sitten sä et pääse suurentamaan. Eli tässä on vielä kehittämistä. Yle Arena ja tuoreimmat. Otetaan sieltä vaikka uutiset minuutissa. Meillä on 3G-datayhteys kännykän yli tällä hetkellä, että se puskuroi jonkin aikaa. Uutiset minuutissa. Kovat tuulet ovat aiheuttaneet jo uusia sähkökatkoja. Myös eilisen myrskyn aiheuttamien vikojen korjaus jatkuu. Selvä. Se siitä. Eli tässä on ihan selvästi kehittämisen varaa Ylellä vielä. Ja se tässä on näissä erikokoisissa tableteissa nyt huono homma, että kun ne tehdään yhdelle näyttökoolle, vaikka tätä isommalle, niin sitten näissä pienemmissä ne fontit menee niin pieneksi, että ei näitä enää huomaa, eikä pääse suurentamaan. No se siitä. Eli me oltiin tässä näin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Se ehdotuksena kilpailija on, pahimpaa kilpailijana. Täällä on ihan selkeä tämmönen resurssihallinta. Tää pääsee suoraan näihin kansioihin. Ihan niinku tuttuu tyyliin. Katsotaan tuolta vaikka mitä sieltä löytyy. Täältä löytyy tiedostoa. Täällä on suoraan tiedoston koot. Oho. Ei me nyt haluta mitään avata tiedostoa. Mutta täällä on ihan kunnon tiedostonhallinta. Mennään äkkiä pois, niin tehdään enemmän tuhoja. Sitten, mitä voitaisiin katsoa täältä, niin hyvinkin tärkeä asia on tietysti nettiselain. Tämmönen sivu sieltä aukesi yllättäen. Näyttääkö tutulta? Se on aika pientä tuo fontti, mutta se on ihan täysin luettavissa. Tätä ei tarvitse zoomata tästä ollenkaan. Tämä on ihan miellyttävää. Sitten jos me käännetään näin tää. No nyt menee aika pieneksi jo. Nyt joutuu jonkin verran zoomamaan, niin alkaa näkymään teksti. Laitetaan se näin vaakatasoon, niin tässähän tää on ihan ok. Käydään katsoa keskustelufoorumi sieltä. Ottiko se? Tää on aika miellyttävä tää 8,9 tuuman näyttö. Sun pystyt peukalolla operoimaan koko alueella helposti. Mennään tosta alaspäin. Katsotaan mitä siellä on. Mobilifin 19 katselijaa tällä hetkellä. Klikataan sieltä.
Meillä on nyt 3G-datayhteys, että siinä saattaa hetken kestää, kun se tuosta heilahtaa. Mitäs siellä on tuoreimmat keskustelut? Miklu on käynyt jotain heittää läpändehosta, käydään edes lukemassa. Ei oteta tapatalkkia tällä kertaa. Näin. Aika kivasti se vierittää tosta, no ei tossa on mitään. Jep. Ja tällainen nettiselain. Hypätään täältä pois. Sitten seuraava, mikä kiinnostaa, on tietysti tämä applikaatiomarketti, missä on näitä imuroitavia ohjelmia. Tämä on tämä Googlen. Sitten jos täältä katsotaan näitä suoria kategorioita, niin otetaan vaikka pelit. Mennään taaksepäin, tuli painettu väärin. Tuosta pelit. Se on jo menneen maailman juttu, ettei tälle mukaan löytyisi ohjelmia. Kyllä täältä ohjelmia löytyy. Tuossa siellä on näitä tutun näköisiä. Hintatasosta voitaisiin vaikka mainita. Tuossa on uusimmat. Grand Theft Auto 3 on 2,39 €. Tank Riders 1,52 €. Tuossa on kallein tai 4 € näistä uusimmista peleistä. Se ei ole paha 4 €, se on hyvä. No katsotaan miltä se näyttää. Jos me otetaan tuolta vaikka ilmainen Angry Birds. Mitä se kertoo täällä avautuvassa sivussa. Eli siinä on peli, ilmainen. Sen on arvostellut 979 000 imuroijaa. Täältä löytyy, milloin se on lisätty, sitten sen koko. Täällä on selitys, mikälainen peli tää on. Kuvia löytyy, kuvakaappauksia peleistä tai pelistä. Ihan riittävät tiedot. Tuosta kun klikkaan se imuroisi, mutta tämähän on tietysti käyty jo hakemassa. Yes. Eli siinä oli nyt tämä Android-marketti. Se mikä tässä nyt kiinnittää huomiota on se, että kun sä viertät näin, niin se tulee aavistuksen viiveellä. Ja kun näkyy, se pikkasen viiveellä tulee. Se menee aika yli. Kannasta tollaan. Yes. Näin helppoa se on. Eli tässä on NASAn tämmönen hauska ohjelma. Siinä on joku tähtisumu. Hyvin, ne on tosi makeen näköisiä kyllä. Ihan uskomattoman hienoa. Eli tässä näin esimerkki, miten moniajo toimii tässä. Sieltä valkataan tekstiä. Kopioidaan se. Sitten otetaan alapalkista muistio. Se tulee kivasti tuohon päälle. Ei hypätä ohjelmasta toiseen, vaan molemmat on päällä tuossa kivasti.
Sitten peistataan se sinne. Oi, siellä on teksti. Jees, eli tässä on nyt Google Maps. Tää on ihan hauska. Tässä on kotikaupunki ja tuosta voitaisiin katsoa vaikka aika keskeistä aluetta. Siinä näkyy tollanen rakennus. Sitten kun tehdään tämmönen tiukka veto, noin, niin se tekee se kolmiulotteiseksi. Siinä on nyt Helsingin tuomiokirkko. Katsotaan, saadaanko sitä vielä lisää zoomattua. Siinä näkyy. Eli me saadaan tää kolmiulotteiseksi. Jees, täältä tullaan Eduskuntatalon ohi, Mannerheimin tietä pitkin. Siinä on ruotsalainen teatteri. Kääntäis näin. Lähdetään Etelä-Espaa pitkin menemään. Okei. Mennään vähän matkaa eteenpäin. Tässä pitäisi olla Haavi Samandan patsas, ellei mä nyt ihan väärin muista. Painetaan se jonkin aikaa pohjassa. Etelä-Espa, okei. Street View, legendaarinen. Katsotaan löydetäänkö me se Haavi Samanda sieltä. Tuttu kappeli siinä, ravintola. Napataan tuolta ukkeli, vie ukkeliin vähän eteenpäin. Ei ihan noin paljon, tohon noin. Suojatien päällä, okei. Sitten katsotaan, löydetäänkö me Haavi Samanda sieltä. Taisi jäädä kuule vähän piiloa, otetaan vielä vähän pakkia kuitenkin. Mennään tohon risteykselle ihan näin. Takaisin Espan suuntaan. No niin, nyt alkaa näyttää vähän paremmalta. Sitten katsotaan mitä sieltä löytyy. Sieltä löytyy Haavi Samanda. Siellähän se on. Благодарю вас. Когда вы смотрели на «Товарищ